Hyvä. No niin. Joo, tervetuloa. Tuo, Roni, Rose. Mitä me tehdään viikonloppuna, tulevana viikonloppuna ja mitä me ei tehdä viikonloppuna? Joo. Miksi mä puhun me tehdään? Miksi mä en puhu me teemme? Kuka tietää? Miksi minä puhun me tehdään? Miksi? Roni? Joo, koska me on moni, Joo. joo, tällä puhukielillä No niin, kyllä tehdään. puhekielessä. Joo, kyllä. Me tehdään. Joo, sama juttu kuin me. Te. Roni? Me. Me teemme, joo. Me teemme, kyllä. Joo, se on sama juttu. Joo. Kyllä. Yrjö, tervetuloa. Yrjö, tervetuloa. No, morjesta. Joo. No niin, eli me tehdään, me teemme kirjakieltä, puhekieltä. Me tehdään. Mä tykkään tästä. Tykkään tästä. Me tehdään. Ja tämä on negatiivinen. Negatiivinen. Me ei tehdä. Me ei tehdä. Me ei tehdä. Roni. Joo. Joo. Tämä on taas puhekielinen. Me ei tehdä. Entä jos puhut sitten kirjakieltä? Me? Me emme tehdä. Ei. Me emme. Me Emme. emme. Ehkä. Me emme tee. Kyllä. Kiitos avusta. Tuo, me emme tee, joo. Roni, tämä, me emme tee, joo, emme tee, kyllä. Kirja kieltä, puhekieltä, me ei tehdä. Ja tänään me sitä puhekieltä harjoitellaan. Joo, me tehdään, me ei tehdä. Tulevana viikonloppuna, huomenna on lauantai, sitten sunnuntai, mitä me tehdään teidän kanssa tulevana viikonloppuna ja mitä me ei tehdä? Nyt tehdään lauseita. Joo, tämä me ollaan. Mikä verbi? Mikä sana? Verbien olla. Olla, joo. Kummasta sä tykkäät enemmän, Roni? Joo. Tästä vai tästä? Kummasta tykkäät enemmän? Which one do you like more? Kummasta sä tykkäät enemmän? Me olemme, Me me olemme. olla. Me olemme. Okei, Joo. okay. Joo, kyllä. Mutta ihmiset. Suomalaiset, ne aika usein puhuu puhekieltä. Joo, me ollaan. Kokeillaan, Roni, vaikka sä et tykkää. Vaikka sä et tykkää. Mitä me tehdään viikonloppuna sun kanssa? P-lause. Joo. Turku ja tämä. Turku Joo, tämä. Plus kaupunki. Turku. Joo. Kata tämä. Plus Onko sen Turku. Turku on kaupunki? Kyllä, Suomessa on jo Turku. Joo. Eli tämä plus Turku. Me Me ollaan Turussa. Turussa. Joo. Turussa sunnuntaina Hyvä. Kiitokset. kello 15. No niin, joo. Me ollaan,
Missä Turussa? Joo, tosi kaunis kaupunki. Oletko sä käynyt siellä, Roni? Ei juuri. Joo, mä olen käynyt siellä ehkä 5-6 kertaa. Aika kaunis kaupunki kyllä. Ja iso, vanha, kaunis, todella. Kannattaa kyllä käydä. Joo, me ollaan Turussa. Milloin, anteeksi, sunnuntaina, sanoitko? Joo, se oli sunnuntaina. Joo, sunnuntaina, kyllä, kello? Kello 15. Okei, kello 15, eli 3:00 iltapäivällä. 3:00, iltapäivällä 3:00. Kyllä, 3:00 iltapäivällä. Mitä me tehdään sun kanssa Turussa, Roni? Joo. Mitä me tehdään sun kanssa Turussa? Mä kävin... Mitä me tehdään sun kanssa Turussa 3:00 iltapäivällä? Mitä me tehdään siellä? Ehkä me käydään museossa, ehkä me käydään kylpylässä, uimahallissa. Joo. Mitä me tehdään? Me mennään ostoksille kauppaan. Hyvä. Joo, mennään ostoksille kyllä. Mikä kauppa sua kiinnostaa, Roni? Prismalta. Okei, Prisma kiinnostaa, kyllä. Joo. No. Mitä me ostetaan sun kanssa? Mitä me ostetaan? Joo, ruokatavara. Ruoka. Joo. Ruoka, joo. Ruoka-astia tai... Joo. Me ostetaan ruokaa. Sitten uuden vaatetta. Okei, uusia vaatteita. Joo. Uusia vaatteita. Uusia vaatteita. Joo. Ja sitten uusia kengät. Uusia kenkiä, kyllä. Kenkiä. Joo, ostetaan vaan, kyllä. Joo. Hyvä, Roni. Kuka tuli? Moi Ope. Ram, moikka. Mä oon Ram, joo. Kyllä, Ram Yri on täällä. Queen? Quintaline. Moikka. Tervetuloa. Moi, kiitos. Moi, joo. Kato. Tämä me ollaan plus työt. Mitä me tehdään viikonloppuna? Quintaline, tee lause. Mitä me tehdään viikonloppuna? Tämä plus tämä. Ei? Me ollaan toisa. Joo. Haluatko sä töihin viikonloppuna? Joskus. Joskus, kun on pakko tienata rahaa. Joo, kun on kyllä. Pakko. Joo. Kyllä. Me ollaan. Miksi mä puhun me ollaan, Quintaline? Miksi minä en puhu me olemme? Se on puhekieli. En tiedä. Joo. On puhekieltä, kyllä. Okay. Kyllä. Joo, me ollaan töissä viikon loppuna. Kyllä. Onpas ikävää. On, mutta joskus on pakko mennä. Kyllä, joskus on pakko. Mennä mihin? Töihin. Töihin, kyllä. Kyllä, okei. Okay. Joo. Entä ruotsi? Quintaline, me ollaan plus ruotsi. Me ollaan Ruotsissa.
Ruotsissa. Milloin? Viikon lopulla. Joo, tulevana. Mitä tarkoittaa tuleva? Tulevana viikonloppuna. Eli seuraava viikonloppu. Joo, se joka on tulossa. Joo. Huomenna ja ylihuomenna. Kyllä, tuleva, joka tulee. Kyllä. Okay. Haluatko ruotsia? Joo, mä tykkään ruotsista. Joo. Kuinka monta kertaa sä oot käynyt Ruotsissa? Monta kertaa, noin okay. Neljä kertaa. Neljä kertaa, joo. No. Millä sä matkustat sinne Ruotsiin? Laivalla. Okei. Okay. Laivalla okay, ja kerran mä matkustan lentokoneelle. Okei, okay. Lentokoneella, joo. Joo, lentokoneella. Joo. Mä oon käynyt ehkä 2 kertaa vain, joo, kyllä. Laivalla matkustin. No niin, kiitoksia. Joo, me ollaan Ruotsissa viikonloppuna, kyllä. Hyvä. Ram? Joo. Joo, me ollaan plus mökki. Mokkilla. Sano koko lause. Okay. Me ollaan mokilla. Mokilla. Viikonloppuna. Joo. Mitä me tehdään sun kanssa siellä mökillä? Mokilla. Joo. Ehkä me kalamme. Fishing. Okei, me käydään kalassa. Okei, okay. Me käydään kalassa. Mm. Kiva juttu, sä oot mies, sä tykkäät kalasta, mä en. Okay. Joo, mutta okay. Mun on pakko visten lähteä sun kanssa kalastamaan. Joo, me käydään. Mikä verbi? Kalata, onko? Ei, tämä. Me käydään. Käydä. Hyvä. Joo, missä? Missä? Kala. Joo, mokilla tai okay. Kalasatamassa. Nei, kalassa. Kyllä, kato. Käydä ja kalassa yhdessä. Käydän kalassa. Joo. Like you know how to say ready phrase. Ready phrase to remember. Joo. Uh-huh. Mä käyn kalassa. Joo. Okay. Kyllä. Kalassa. Okay. Me käydään kalassa. Viikonloppuna tai joo. Ei käydä. Ei käydä kalassa. Ei käydä. Kato. Mä tykkään tästä esimerkiksi paljon. Okay. Joo. Okay. Kato. Joo, oot sä koskaan kokeillut tätä paljoa? Okay. Joo. Oletko kokeillut koskaan? Have you ever tried? Joo, mä okay. Kokenut laivalla. Okay. Joo. Tässä on, kato, missä se olisi, kamiina. En tiedä, näkyykö mitään, pieni hetki. Se on tosi kiva. Joo, odota. Kato. Eli mikä sana? Mikä se on? Mikä se on? Paljo. Paljo, okei. Okay. Paljo. Okay. Paljo. Okay. Joo. Okay. Kamiina, kato. Mm-hmm. Kamiina, joo. Ja sitten, näetkö sä... Tuli, onko? Kyllä, joo, näet. Siis poltetaan puita, joo, ja sitten, ja tämä vesi lämpenee. Joo. Okay. Ja sitten on lämmintä vettä. Lämmintä ja voi vettä. istua ja nauttia elämästä. Että myös talvella. Joo, myös talvella. Kyllä. Se on tosi kiva. Mitä ajattelet? Onko kiva?
vai ei? Joo, tietysti se on kiva. Okei. Okay. Mä okay. tykkään sitä paljon. Joo, tykkäät paljosta. Joo, joo paljosta. Joo. Joo. Kyllä, hyvä. Okei, okay, eli me ei käydä kalassa. Joo. Okei, okay. No, okay. Ei käydä. Ei käydä, ei käydä. Joo. Tai sitten sä käyt yksin kalassa. Joo. Mm. Okay. Anteeksi. Mitä? Joo. Kysy vaan. Joo. Jos mä sanoin negatiivinen lause. Kyllä. Joo. Miten mä taen tämä lause? Negatiivinen. Okei. Okay. Kato. Mm. Me käydään. Me ei. Me ei. Me ei käy. Me ei. Ja kaksi viimeistä kirjainta pois. N pois. Käydä. Käydä, joo. Joo. Kaksi. Miten mä voin näyttää hetkonen? Joo. Tämä kaksi viimeistä kirjainta pois. Pois. Me joo. ei käydä. Tehdään. Kaksi pois. Me ei, tässä on, tehdä. Me ei tehdä, joo, me ei tehdä, ollaan, me ei olla, joo, Roni? Joo, mä ymmärrän. Okei, okei, okay. Ei ole vaikea, ei ole vaikea tämä, ei, okei, okay. Hyvä, Yrjö, joo, tämä. Moikka. Tämä plus koti. Me? Me ollaan kotona. Me ollaan kotona, jos on kans viikonloppuna. Mitä me tehdään kotona? Siivoamme. Mitä? Sori. Me ollaan kotona siivoamassa. Okei. Okay. Perusmuoto. Eli kun sinä katsot tuota sana kirjasta siivota. Joo. Mitä? Me siivotaan. Kato. Joo. Siivotaan. Joo. Me siivotan. Kyllä. Mm. Onpas kiva kyllä, Yrjö. Kiva viikonloppu. Siivotaan. Joo. Mitä muuta me tehdään? Ja? Laitamaan ruokaa. Joo. Laitetaan. Joo, laitetaan ruokaa. Laitetaan ruokaa. Mitä ruokaa? Venäläistä ruokaa, suomalaista ruokaa, kiinalaista ruokaa. Minkälaista? Ehkä. Suomalaista ruokaa. Suomalaista ruokaa, joo. Joo. No, hernekeitto. Joo, laitetaan hernekeittoa, kyllä. Kyllä, laitetaan. Me laitetaan hernekeittoa. Joo, mä tykkään kyllä. Tykkään, hyvä. Hyvä suunnitelma. Good plan. Hyvä suunnitelma, kiitos Yrjö. Siivotan ja laitetaan ruoka. Mm. Hyvä. Okei. Mitä sitten me syödään? Rose, moikka. Moikka. Joo, me syödään plus tämä ja plus tämä. Joo, me syödään ravintolassakin kiinalainen ruoka. Kiinalaista? Joo. Kiinalaista ruokaa. Ruokasta. Ruokaa. Joo. Se on ruokaa. Kuinka paljon? En tiedä. Tai mitä kiinalaista ruokaa? En tiedä. Partitiivi. Joo, ruokaa. Joo, kyllä. Onko se on ainesana? Kyllä. Kyllä. Ruokaa. Joo, ruokaa. Mitä ruokaa? Kuinka paljon? En tiedä. Joo. Okei, hyvä. Me syödään Rousen kanssa. Me syödään. Tykkäätkö sä, Rous, kiinalaisesta ruoasta?
Kyllä, tietysti. Okei. Okay. Joo. Ravintolassa kiinalaista ruokaa. Joo. Entä kotona? Minkälaista ruokaa sä teet, Rose? Kotona? Joo. Normaalisti mä teen niitä omaa ruoan ja suomalainen ruoka. Suomalaista ruokaa. Ja suomalaista teetkö sä ruoka. Taimaalaista ruokaa? Kyllä. Tietysti. Kyllä. Joo, tietysti kyllä. Se on varmasti hyvä, onko? On. On. On tosi hyvä kyllä. Taimaalainen ruoka on tosi hyvä. Ja sitten suomalainen ruoka on myös hyvä. Kyllä, kaikki. Kaikki on hyvä. Rose, entä ota tämä ja tämä? Me syödään lohikeittoon. Lohikeitto. Joo, plus A. Joo. Lohikeittoa. Joo, lohikeittoa ja sää. Kyllä, joo. Me emme tiedä, kuinka paljon. Joo, en tiedä. Mutta että jos se on yksi, se on pissan. Jos sinä syöt koko pizzan sitten. Joo, sinä syöt yhden koko pizzan kokonaan. Rose, sitten kyllä. Joo. Sinä syöt koko pizzan yksin. Sinä et anna mulle. Vaikka se on minun pizza. Joo, se on sun pizza, kyllä. Joo. Me syödään lohi. Tykkäätkö sä lohikeitosta muuten? Kyllä, joo. Tykkäsin. Niin, joo, minäkin kyllä. Lohikeittoa. Joo. Ja pizzaa. Kyllä. Pizzaa. Koska ehkä kaksi pizzaa, tai ehkä kolme, tai ehkä yksi, mutta kuinka paljon, mä en osaa sanoa nyt. Joo. Tätä loppuää on, että ei osaa sanoa kuinka paljon. Kyllä. Kuinka paljon, en tiedä. Joo. Mutta jos se syö kokonaisen, loppu on kyllä. N. Kyllä, mutta sä et ole yksin. kyllä. En mä syö loppu kokonaan. Joo. Okei. Kiitos, Rose. Kiitoksia sulle. Ja To? Joo. Mihin me mennään sun kanssa viikonloppuna? Kerro. Joo, me mennään Tampereelle. Hyvä, joo. Tampereelle. Oot sä käynyt Tampereella? Kyllä, monta kertaa. Monta kertaa. Tykkäätkö sä isoista kaupunkista? Tykkäätkö? Tykkää enemmän se pienistä. Okei. Mityllisistä paikasta. Joo. Missä sä asut? Helsingissä. Okei, isossa. Joo, Suomen pääkaupunkissa, kyllä. Mutta aikaisemmin asui Turussa. Turussa, joo. Joo, okei. Kyllä. Tampereelle me mennään. Mennäänkö Norjaan? Mennään, joo. Miksi? Mitä me tehdään sun kanssa Norjassa? Niin. Katsotaan se maisemaa. Hyvä, kyllä. Siellä on tosi kaunista. Norjassa, mutta mä en ole koskaan käynyt. Entäs sä, oletko käynyt olen siellä? Olen käynyt jo Norjassa. On tosi kaunis. Joo, me katsotaan maisemia. Joo, tai me nautitaan. Enjoy. Joo. Nauttia. Nautita maisemista. Joo. Norjan maisemista, kyllä. Okei. No, entäs leffa? Mennään leffaan. Leffaan, joo. Kyllä. Me mennään leffaan. Käytkö sä leffassa joskus täällä Suomessa? Kyllä, juuri iltana menee leffaan. Tänäänkö? Iltana, joo. Okei. Mikä movie? Mikä leffa? Joo. Muista sen nimi, miten se ihan uusi
Okei. Okay. Onko suomalainen? Ei, se englantilainen. Okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Kyllä. Joo, leffa. Joo, kyllä, leffa. Se on kiva, kiva juttu. Kenen kanssa me? Kaverini kanssa. Okei. Okay. Onko työkaveri? Joo, työkaverini kanssa. Okay. Joo, onko suomalainen? Joo, suomalaisin kanssa. Okei, okay. Eli te voitte vielä, sä voit harjoitella sitä suomen kieltä. Joo, joo. Niin. Kyllä, kyllä. Oliko siinä tarkoitus? Niin. Oliko siinä se idea, miksi sä menet leffa? Joo. Joo, kyllä. Joo, minäkin katsoin suomenkielisiä elokuvia. Okei, okay. Se on hyvä, kyllä. Ja sitten vielä musiikkia, suomalaista musiikkia kannattaa kuunnella. Okei. Okay. Joo, joo, joo. Ja sitten karaoke. Missä voit laulaa. Missä? No mulla YouTubesta ei se kotona. Okei, okay, kotona. Wi-Fi, YouTube, joo, ja sitten mä voin katsoa, musiikki tulee ja sitten teksti ja mä voin laulaa. Okei. Joo. Joo, ei mulla mikkiä ei ole, mutta mä voin vain katsoa ja sanoa ja laulaa. Joo, pitää kyllä puhua. Kyllä, mut se on hyvä. Joo. Se on hyvä kuitenkin, kyllä. No entä kylpylä? Kiinnostaako sua kylpylä? Ilman muuta. Okei, okay. Joo, hieno vastaus kyllä. Mennäänkö me? Mennään. Mennään vaan. Joo. Mennään vaan. Kyllä, me mennään kylpylän. Joo. Joo, on Helsingissä kyllä kylpylä. Ja ehkä kaksi. Käytkö sä siellä? Flamingo. Onko se kylpylä? Flamingo. Kyllä, joo, kyllä, joo, kyllä. Joo, joo. Iso, aika iso kylpylä. Joo, joo. Vantaalla. Okei. Okay. Vantaalla, kyllä. Mä kävin kerran siellä. Joo. Yhden kerran. Aika kiva, mutta on kallista. Kuinka paljon se maksaa nyt pääsylippu? Nyt en tietää, mutta monta vuotta sitten se oli okay. 30 euroa muista. Oho, no nyt ehkä 40 tai 50 jo. Joo. Mm. Aika kallista minusta. Joo. Joo. Mutta kyllä, no kerran vaikka, joo, voi käydä tuossa kylpylässä kyllä. Hyvä. Kiitoksia, To. Kiitos. Hyvä. Entä täällä kuka vielä? Vera on täällä. Vera, tervetuloa. Hei kaikille. Joo, moikka. Vera, mitä me tehdään sun kanssa viikonloppuna? Ehkä me pelataan. Me pelataan jalkapalloa. Joo, tai tee negatiivinen. Sano, ei, me. Me emme pelata. Ei. Me ei. Ei pelata. Ei pelata, kyllä. Puhekieltä, Vera. Okei. Okay. Me ei pelata jalkapalloa. Tosi hyvä. Me ei pelata jalkapalloa. Miksi? Koska nyt talvi. Okei. Okay. Joo, koska nyt on talvi. Vaikka mun poika käy treenissä ja pelaa sitä jalkapalloa, mutta ei ulkona sisällä, koska nyt on talvi. Okei. Okay. Entä tennis? Pelataanko me tennistä? Tennis? Vera? Ei. Ei. Minä miksi? Okei. Okay. Minä en osaa. Joo, sano. Puhu. Tennis. Me ei. Puhu. Me ei pelata. Pelataan tennis. Joo, ei pelata. Pelata tennistä. Koska minä en osaa. Hyvä, kyllä. Mä en osaa. Joo, en osaa pelata tennistä. No entä koripallo? Koripallo, Vera. Basketball, koripallo. Joo. Minä en osaa. Okei, okay. Eli ei pelata. Ei pelata. Joo, me ei pelata koripalloa. Mitä me pelataan sitten, Vera? Mitä me pelataan?
Mitä? Minä luulen. Joo. Tai mitä me tehdään viikonloppuna sun kanssa, Perä? Mitä, mitä haluat tehdä? Minun kanssa, mun kanssa. Joo. Ja sen kävelemään puistossa ja laskemaan mäkkistä. Okei, mäkeä, joo. Me, sinä ja minä. Joo, me kävellään. Kävellään. Joo. Me kävellään puistossa. Hyvä. Joo, yhdessä. Yhdessä. Joo, me kävellään puistossa ja laskette. Joo, perusmuoto. Lasketella. Perusmuoto. Laan. Joo. Joo, lasketella. Mm-hmm. Lasketellaan. Okei. Miksi siis mitä? Tarkoitatko tätä? Odota. Mä näytän sulle nopeasti. Hetkonen. Lasketella. Lasketella. Minä en osaa. Mä en osaa itse asiassa. Mä pelkään. Tämä? Perä. Palo. Harjo. Onko tämä? Right. Ei. Ahaa. Mikä sitten pieni hetki? Kelka. Palo kelka. Lumikelkka onko? Vai mikä? Onko tämä siis laskea pulkalla mäkeä? Odota, mä näytän sulle laskea. Tämä? Joo, kyllä. Joo, kyllä. Tämä on pulkka. Kato. Joo. Perä. Joo, tämä. Eli sillä me sitten lasketaan. Kato, puhua. Puhutaan. Laskea, lasketaan. Okei. Oho, mikä tämä on? Pieni hetki. Missä se oli tässä? Joo. Me lasketaan. Joo, me ei lasketella. Ei. Me lasketaan mäkeä. Mäkeä. Verä? Joo, kyllä. Joo. Lasketaan mäkeä, mutta ei lasketella. Mutta ei lasketella. Joo. Mitä et ymmärrä? Perä. Ymmärrätkö sä kaikki? Okay. Miksi ei lasketella? Lasketaan. Koska mä en osaa. Joo, kato. Okay. Me ei lasketellaan pois. Mm-hmm. Joo, pois tämä. Mm-hmm. Joo, lasketella. Me ei lasketella. Okay. Kyllä. Hyvä. Joo, kiitos. Roni? Joo. Joo, tämä me ei tulla. Me ei tulla kurssi Zoom Lappi. Mä ei tulla kurssia. Mihin? Sorry? Mä ei tulla. Me ei. Joo. Me ei tulla kurssiin. Kurssille. Kurssi. L-sana. Kurssille. Kyllä. Niin kuin asema esimerkiksi asemalle. Joo, kurssille. Kyllä. Me ei. Voisitko toistaa, Roni? Joo. Voisitko toistaa? Could you repeat, please? Okay. Me ei. Me tulla. Ei tulla kurssille. Kurssille. Miksi? Miksi me ei tulla kurssille? Koska mun
tietokone okay. toimii hyvä. Okei, okay. Viikonloppuna se ei toimi hyvin. Joo. Joo. Mun läppäri, onko sulla läppäri, Roni? Joo, mulla on okay. läppäri, joo. Joo, mun läppäri ei, ei. Toimi. Toimia, ei toimi. Ei toimi hyvin, no. joo. Ei toimi hyvin. Joo, mun läppäri ei toimi hyvin. No, entä sitten tämä? Me ei. Roni? Me ei tullaan Zoomille. Zoomiin. Joo, Zoomiin. Kyllä, Zoomiin. Me ei tulla Zoomiin. Joo, Zoomiin. Kyllä. Koska ei ole nettiä. Joo, ei ole nettiä. Netti, ei ole internet. Nettiä, joo, ei ole nettiä, kyllä. Okei. Okay. No entä Lappi, Lapland, Lappi? Me ei tulla Lappin. Ramin kanssa, joo. Sinä ja Ram. Me ei tulla Lappin, Ramin kanssa. Joo. Miksi, Roni? Koska minä en tiedä. Okei. Okay. Lappin usen luonton tai ympäristön? En ymmärrä. En ymmärrä. Eli Lappi on täällä, missä mä asun, Kemissä, Rovaniemellä esimerkiksi. Eli siis... Koska mä en tiedä Lappin paikka. Joo, tervetuloa tutustumaan. Joo, tervetuloa tutustumaan. Kyllä, sinä nyt et tiedä, mutta sitten Joo. kun sä tulet, sä tiedät kyllä. Joo, tervetuloa Lappiin. Okei. Joo, kiitos. Ehkä sua jännittää, Roni, jännittää. Joo. Jännittää. Jännittää vähän, mutta... Kannattaa kyllä käydä Lapissa, se on kiva paikka. Tämä paikka on tosi kiva kyllä. Joo. Ja täällä on kylmempää kuin siellä. Onko se sana, englanninen sana on not familiarized or not familiar place? So this place, tämä? Joo. Lappi? Joo. Lappi, Lapland. Lapland is not a familiar place yet. That's why I cannot come. Roni, mä en ymmärrä. Ram, ehkä suomeksi, joo? Apua. Okei. Mä luulen, että Roni tarvitset suomeksi. Mitä Joo. sanoi for familiar suomeksi. Hän ei tiedä not familiar suomeksi. Mitä sanoo? Eli ei ole tuttu paikka. Okay. Onko? Paikka. Joo, familiar. Vielä. Ei ole tuttu vielä. Kyllä. Anteeksi, Roni, sorry. Joo. Ei ole tuttu, ja Ram, kiitos paljon avusta. Ei ole tuttu paikka. No niin, joo, Lappi. Lappi ei ole tuttu paikka. Kyllä. No niin, nyt ymmärrän, jes. Ei ole tuttu paikka vielä. Mutta jos sä käyt täällä, sitten se on tuttu paikka. Joo, hyvä. No niin, ja vielä tämä. Mitä me ei osteta tulevana viikon loppuna Yrjö? Mitä me ei osteta? Ehkä me ei osteta. Joo. Esimerkiksi. Ota ensin tuo. Yrjö, ota kallit vaatteet ja uusi auto. Voisitko? Me ei osteta. Joo. Me ei osteta. Joo.
Mä en istuttanut kalliita vaatteita. Hyvä. Jeps. Jeps, aivan oikein. Kalliita vaatteita. Joo. Ja koska miks? Nyt on kriisi. Joo. Koska meillä raha ei riitä. Raha ei riitä. Kriisi kyllä. Me vain siivotan ja laitetaan hyvää ruokaa. Joo. Mutta ei osteta mitään kalliita vaatteita. Joo. En mä tarvi, en tarvikaan. Kyllä. Ja sitten uusi auto. Yrjö. Ja me ei voi ostettaa uusia autoja. Uusi auto. Uusia autoa. Uutta. Hyvä. Autoa. Uutta autoa. Koska? Miksi? Miksi me ei osteta uutta autoa? Koska me käytetään... Hyvä. Me käytetään public liikente. Tämä ei ole hyvä public. Tosi hyvin sanoit, me käytetään ja sitten public. Kuka tietää apua? Kuka tietää Rose apua? Polina, mä sanon niin kuin suomeksi, sorry. Joo, sitten Vera tai Ram. Julkinen liikinen. Joo. Kuka? Julkinen liikinen. Joo. Okei. Okay. Minun auto on toimi. Vanha auto on toimi. Okei, okay. Mutta tuo public transport. Ah, se, joo, mekkä. Okay. Julkinen liikenne. Kyllä, mutta mitä me käytetään tuo? Mitä? Julkista liikettä. Hyvä. Liikennettä. Onko tämä? Joo. Tämä on hyvä. Public transport. Yrjö. Joo. Julkinen. Julkista. Mitä käyttää? To use. Käyttää plus mitä? Partitiivi. Joo. Julkinen. Julkista. Liikennettä. Kyllä. Joo. Tai sitten niin kuin Maria sanoi, me käytetään meidän vanhaa autoa. Joo. Tai raha ei ole. Raha ei riitä. Riitä, anteeksi. Joo, ja me säästämme. Auton ostamiseen. Ei, raha ei riitä. Mitä? Yrjö, sana vaan. Joo, ja koska me säästämme. Säästetään rahaa. Säästetään, hyvä. Me säästetään rahaa. Miksi me säästetään rahaa? Ehkä me matkustetaan. Mihin? Me matkustetaan mihin? Retkille. Tai... En ymmärrä. Retkille. Ei. Mikä maa? What country? Oh, maa. Joo, Norjan, esimerkiksi Norjan tai... entä lämpi? Joo, jos olisi joku lämmin paikka kesällä. Ah, okei, okay. Lämmin paikka. Okay. Joo. Mikä olisi? Bali? Espanjan. Bali. Joo, Bali. Balin. Ei, Balille. Balille. Okay. Kyllä, okay. Me matkustetaan Balille. Mä en ole käynyt, mä oon käynyt Espanjassa. Espanjassa, no Ruotsissa totta kai, Virossa. Ja siinä kaikki. And that's it. Ei ole rahaa kyllä. Tervetuloa Intiaan. Kiitos. Mutta siellä voi olla ehkä vaarallista, voiko olla Ram? Jos nainen... Ei. Ei. Okay. Jos sinä
sinä olet Etelä-Intiassa. Se ahaa, on, se riippuu, joo. Depends on, joo, joo, riippuu siitä, joo, riippuu, mihin. Riippuu, joo, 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 kyllä, kyllä, Etelä, eli Etelä-Intian mä voisin matkustaa. Okay. Se on turvallinen. Joo, turvallinen. On turvallinen paikka, okei, okay, kyllä, hyvä tietää, mä luulen, että koko maa on niin kuin, se on vaarallinen ehkä naiselle, ei pidä paikkansa, okei, okay. Joo, joo, se ei pidä paikkansa. Joo, se ei ole totta. Joo. Kyllä. Joo. Kiitos, että sanoit. Nyt mä tiedän, että on turvallista. Siellä voi olla turvallistakin. Kyllä. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos. Ja ensi viikosta alkaen meillä tunnit sunnuntaisen. Sunday. Joo. Sunnuntaina, koska ei kaikki ei pääse perjantaina. Sunnuntaina kello, onko hyvä kello 13? Onko tämä? Onko se hyvä? Hei. Joo. Mulla on yksi kysymys. Kysyvä. Joo. Mitä eroja on kurssin tai kurssille? Joo. Joo. Lisää pieni hetki. Joo. Sulla mikki auki, että siellä lapset siellä. Joo, mä laitan sen kiinni. Joo, kiitos Lisa, kiitoksia kyllä. Kurssille. Se on L-sana. On niitä L-sanoja. Eli esimerkiksi asema, esimerkiksi Tampere, esimerkiksi kurssi. Ja sinä puhut, mä oon kurssilla, mä menen kurssille, mä en tule kurssille, mä tulen kurssilta kotiin. Kurssi. Eli se on L-sana. Kurssin, milloin sä voit sanoa? Esimerkiksi, jos et ole tyytyväinen, not satisfied with it, sitten sä voit sanoa kurssin. Mä en ole tyytyväinen kurssiin mihin. Mutta jos sä menet, mutta jos sä et pääse, tai tavallisesti sä käytät lalta-le. Kurssilla, kurssille, kurssilta, joo. Joo. Kyllä. Koska se on L-sana. Joo. Mille? Kysymyssana. Kyllä. Joo, mutta normaalisti suomalainen kysyy mihin, ja sinä vastaat oikein kurssille. Joo. Ei suomalainen kysy mille. Suomalainen kysyy mihin? Mihin sä menet huomenna? Ja sinä vastaat kurssille. Okei. Okay. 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 Joo, haluaisin kysyä. Jo. Sitten jos minä sanon esimerkiksi, minä menen kurssiin, minä voin sanoa... Ei, minä menen kurssiin. Minä menen kurssille. Joo, kurssille. Ei kurssiin, ei. Joo. In that case, I'm not satisfied or I satisfied esimerkiksi, for example, mä oon tyytyväinen mihin kurssiin. Joo. Mutta minä menen, minä olen, minä tulen, se L-sana. Joo. Okei. Okay. No, nähdään me sitten sunnuntaina. Kuuletteko? Me nähdään sitten. Joo, kiitos Roni sullekin. Nähdään, kiitos. Me nähdään ensi sunnuntaina ja katso sieltä YouTubesta, että monelta, mihin aikaan. Mä en tiedä nyt itse, että kello 13, ei. Onko se hyvä aika? Ei. Onko kello 13? Onko hyvä aika? On ihan hyvä. On hyvä. Hyvä. On hyvä. No niin, no sitten sunnuntaina kello 13, kyllä. Paljon kiitoksia teille. Hyvää viikonloppua. Kiitos. Voisinko kysyä? Kiitos sinulle myös. Kiitos. Hyvää nähdään.
Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.